Hirvee. Juoma tehtissä täällä on ponne ömenän täys mehu. No niin, otetaanpa sieltä vähän auki ja ottaa vähän ilmaa ja sitten vähän vatkataan. Noin ikkästeen. Kyllä sieltä ihan mukava ymeinä tuoksahdus tulee sitten maistamaan. Oi. Tiipäs se hypyä. Joo, tämmönen pieni kirpsakkuuskin on ymeinä mehussa. Oikein tämmönen raikas janojuoma. Kyllä tällä mukavasti jano lähtee. Joo. Aika tommonen perus, mutta hyvä. Annetaan arvosanaksi 4/5. Noin. Mukavat päivät. Se on morjes.